Okei, eli haastattelussa Tampereen taidemuseon johtaja Taina Myllyharju, ja lähdetään ihan liikkeelle tästä. Eli mikä on taidemuseon johtajan tehtävä? No, taidemuseon johtajalla on aika monta tehtävää, mutta kyllä mä oon oikeastaan se taidemuseon johtaja, se taidemuseon päällikkö, se ylin esimies ja se, joka ottaa vastuun sitten kaikista, mitä siellä tapahtuu. Eli mun työnkuvani on aika moninainen, mutta kyllä mä sanoisin, että kyllä mä oon enemmän semmoinen hallinnollinen johtaja. Voitko sä kertoa lyhyesti siitä, että miltä tavalla näyttelyt valitaan Tampereen taidemuseoon? No, siitä ei varmaan lyhyesti voi kertoa, mutta se on aika monimutkainen prosessi, ja mä voin sanoa, että se meikäläisen prosessi on sellainen, että me ollaan vasta aloittamassa sitä meidän omaa uutta näyttelyiden valitsemistoimintatapaamme, ja me ollaan tekemässä strategioita tulevaisuutta varten, ja me aiotaan ihan eka tehdä, meidän näyttelytiimi lähtee vähän ulkomaille ekskursioille katsastamaan asioita, erilaisia malleja, mutta myös museolaki velvoittaa meitä ja varsinkin meidän sopimus Museoviraston ja Valtion taidemuseon kanssa tutkimaan ja esittelemään pirkanmaalaista kuvataidetta, tamperelaista kuvataidetta, mutta sitten meillä on nämä perinteet, vuoden nuori taiteilijatapahtuma, muinaisten kulttuurien esittely ja myöskin tänne yleiset taidekasvatukselliset tavoitteet ja pyrkimykset, eli pyritään niin kuin tuottamaan ihmisille erilaisia asioita, elämyksiä, opetusta, ajateltavaa, vähän olemaan ehkä toivottavasti mun mielestä tulevaisuudessa enemmän semmoinen kansakunnan unilukkarikin, että herättelemään ihmisiä ajattelemaan vähän uusin tavoin. Sä vois kävi niin, että Tampereen nykytaiteen museo sulautui Tampereen taidemuseo jotenkin hallinnollisesti. Mikä tämä tilanne on ja miltä tavalla tämä on vaikuttanut tähän Tampereen taidemuseon toimintaan? No, olet siinä ihan oikeassa, ja se on siinä vaiheessa, kun nykytaiteen museo, mikä on Suomen ensimmäinen nykytaiteen museo, ennen jopa Helsingin pistettä, niin on sulautettu tähän Tampereen museotoimeen, ja siinä yhteydessä jollakin lailla se niin kuin katoskin. Me aiotaan ikään kuin herättää henkiä tämä nykytaiteen museo, ja niin myös siinä mielessä, että sehän ei ole kadonnut olemassaolostaan niin kuin ollenkaan tänä aikana, niille ei vaan tehnyt kauheasti mitään näkyvää, eikä sitä varsinaista omaa toimipistettä ole ollut, mutta yhä edelleen nykytaiteen museon organisaatio ja henkilökunta pitää huolta meidän julkisen taiteen kokoelmasta, hankkii uusia taideteoksia kaupungin kokoelmaan ja panee niitä esille ja järjestää erilaisia tapahtumia. Ja nimenomaan tämä kaikkein viimeisin asia, eli tämä erilaisten kaupunkitaidetapahtumien ja hässäköiden järjestäminen, aiotaan nyt nostaa sieltä uudestaan. Mikä on sun suhteessa tamperelaisiin taiteilijoihin tähän taidekouluun Tampereella ja ylipäätään paikalliseen taidekenttään? Ja millainen otetaan huomioon tässä taidemuseon linjauksissa ja taidemuseon toiminnassa? No, olen heti päässyt kyllä aika hyvin sisälle tähän, eli oli jo tuossa TAFin näyttelyssä jyryttäjänä yhdessä Ulrik Haas-Pursiaisen kanssa, eli pääsin katsomaan tämän meidän taidekoulun tai ammattikorkeakoulun näitä lopputöitä, ja sitten olen myöskin käynyt läpi kaupungin taideavustusten hakijoiden hakemukset ja ollut siinä mukana, ja samaten Suomen kulttuurirahasto Pirkanmaan hakemukset olen käynyt läpi, eli sain siinä aika laajan katsauksen nimenomaan nuorista tekijöistä. Ja ei sovi unohtaa, että olen aikaisemmin ollut Oulun taidemuseon johtajana, Salon taidemuseon johtaja, että suomalainen nykytaiteen kenttä on aika tuttu monella tavallakin. Ja olen ollut kuitenkin aikaisemminkin tehnyt isoja hankintoja ja ollut mukana erinäköisissä hankkeissa, niin tamperelaisia taiteilijoita tunsin aika rutkastikin ennenkin tänne tuloa. Mutta olen sitten kuitenkin pyrkinyt vielä senkin lisäksi keräämään tietoa ja olemaan aktiivinen ja käynyt erilaisissa tapahtumissa, näyttelyiden avajaisissa ja tavannut ihan yksittäisiä taiteilijoita siellä sun täällä. Ja kyllä heitä aika moni mua lähestyy suoraankin, eli on soittaneet ja lähettäneet portfolioita ja sähköpostia, että mielelläni niin kuin perehdyn tähän aineistoon. Ja ollaan me tässä puhumassa Pirkanmaan triennaaleja ensi vuodeksi ja varmasti tullaan esittelemään sitten monennäköisiä muitakin hankkeita. Monennäköisistä näyttelyhankkeista on jo alustavasti puhuttumassa Rajatilayhdistyksen kanssa ja muuta. Minkä takia Tampereen taidemuseolla ei ole tällaista projektitilaa niin kuin monilla muilla museoilla esimerkiksi on, jos voisi esitellä ehkä lyhytkestoisempia näyttelyitä ja jotenkin enemmän ajankohtaisia, myös projektityylisiä näyttelyitä? Nyt kysyt ihan oikean ajankohtaisen asian, eli mun edeltäjäni oli pannut alulle tämmöisen hankkeen Galleria X, ja me ollaan sitä nyt täällä keskenämme pähkäilty ja mietitty, niin me ollaan itse asiassa pikkuhiljaa tekemässä tuosta meidän taidemuseon kellarikerroksesta tällaista. Eli koska se on ainut tila, mikä meillä on täysin pimenettävissä ja pystytään tavallaan erottaa omaksi tilakseen, niin me aiotaan siellä tulevaisuudessa tuoda esiin erityyppisiä näyttelyitä eri vaihtorytmillä kuin meidän muu talo. Uusista museojohtajista puhuttaessa
on tullut esiin tällainen termi kuin taiteen oikeistorintama. Mitä sun mielestä tämä tarkoittaa? No toivottavasti se ei nyt tarkoita kauheasti mitään, että se tulee ihmeellinen uusi tämmöinen näkökulma tähän asiaan. Et ehkä se liittyy vähän siihenkin, että me uudet taidemuseoiden johtajat tai tuoreet, niin me tunnetaan toisemme hyvin ja meillä on ollut vähän tämmöinen räyhäkämpi meininki ehkä tässä niin kuin kaupallisuudessa ja yhteistyön tekemisessä muiden tahojen kanssa. Ei se sitä välttämättä tarkoita, että me niin oikeistolaisia oltaisiin. Me ollaan tehty vähän juttuja niin kuin Tampereella suunnitteilla olevista kulttuurihankkeista ja täällä on muun muassa hirveän vahva tämä Luova Tampere-organisaatio, joka on järjestämässä Luovien alojen keskusta. Millä tavalla sun mielestä kuvataide voi olla osaan tällaisessa niin kuin luovien alojen kulttuurimarkkinataloudessa ja tämmöisissä palveluinnovaatioissa? No otetaan vaikka esimerkiksi, jos mä nyt oon ymmärtänyt, että mitä se luovien alojen keskus nyt täällä voisi tarkoittaa, niin ei tarvitse mennä katsoa Helsinkiin ja sinne kaapelitehtaalle ja korjaamolle ja näkee, että minkälaista se niin kuin on ollut. Että semmoisessa sulassa sovussa ja siellä vähän hullutellen, niin mun mielestä taiteella ja taiteilijoilla voisi olla paljonkin annettavaa tähän muuhunkin yritysmaailmaan ja muuhun. Että miksi nämä aina on tällaiset niin kuin täysin toisen pois sulkeva ajattelutapa, että ei voisi olla niin kuin yhteistyötä, vaan mun mielestä niin kuin pitäisi, mun mielestä hieno ajatus, että ollaan yhden katon alla erityyppisiä porukoita. Ja mä olin Oulussa aikaisemmin 5,5 vuotta taidemuseon johtajana, niin esimerkiksi tämä prosenttitaideidea, mikä siellä aluksi lähti, kesti kauan, että se saatiin läpi ja se meni kaupungin organisaatiossa läpi, että aina kun rakennettiin uutta tai korjattiin vanhaa, niin 1% niistä hankekustannuksista käytettiin kuvataiteen tilauksiin. Rakennuttajat on suoraan ruvennut ottaa yhteyttä taiteilijoille tai sitten taidemuseon amanuissien kautta, että annapa vähän vinkkiä, että kuka voisi tehdä tänne jotakin. Ja se syntyi niin kuin tavallaan, ei me pakotettu, vaan se rupesi syntyä sitten silleen niin kuin itsekseen ja sitä pidetään Oulussa ja Oulun seudulla nyt ihan niin kuin itsestäänselvänä asiana. Et mä en tiedä, kuka siellä enää kehtaa rakentaa mitään isompaa toimistotaloa, ellei se ole kutsunut muutamaa taiteilijaa sinne töihin. Siinä vaan menee aikaa. Ei ne synny noin vaan sormia napsauttaen ja 2 kuukaudessa, kun me sanotaan niin. Minkälaisia teoksia Tampere Taidemuseo ostaa kokoelmiinsa? Mulla on tässä esimerkkinä, että onko esimerkiksi tämä meidän uutishuoltovan projekti sellainen, mitä voi ostaa museokokoelmiin? No kysytpä vaikeita kysymyksiä. Se on niin kuin yksi vaikeimmista asioista ostaa tämmöisiä hankkeita, mutta on sekin ihan täysin mahdollista. Että tietysti kun meillä on niin kuin tavallaan 2 linjaa, että me vastataan sekä Tampereen kaupungin kokoelmasta, julkisesta kokoelmasta, että sitten tämmöisestä taidehistoriallisesta kokoelmasta, niin me aina mietitään teoksia hankkiessa jo, että kumpaan ne menee. Ollaan me ostettu videotaidetta ja liikkuvaa kuvaa ja näin, mutta ehkä ihan tämmöisiä projekteja ei ole hankittu. Kyllä me ollaan silmät ja korvat avoimina kaikille uusille asioille, ja koitetaan seuratakin aktiivisesti, että olisi tämä vähän erikoinen hankinta, mutta en pidä pahana. Minkälaisen sä näet tamperelaisen taideyleisön? No mä en oikein niin kuin sillä tarkkaan osaa vielä sanoa, että minkälaista se on, mutta jotenkin tuntuu sille, että voisi olla vähän niin kuin rohkeampaa ja ahkerampaakin. Ja voisi vielä vilkkaammin ottaa vaikka niin kuin osaa keskustelua. Voiko instituutio, esimerkiksi taidemuseo, ollut keskusteluherättäjän tällaisissa asioissa? Ja voi, ja mun mielestä se on yksi taidemuseon tehtäväkin ollakin, että kyllä se mun mielestä meiltäkin onnistuu, että herättää kysymyksiä ja tehdä erikoislaatuisia hankintoja vaikka ja tehdä erilaisia, järjestää tilaisuuksia, seminaareja, keskustelutilaisuuksia. Meillähän kuuluisi myös vähän olla niin kuin näkökulmaa siihen, että mikä nyt on tässä ajassa niin kuin oleellista ja mihin kannattaisi tarttua. Et siihen mekin nyt sitten aiotaan sillä tavalla ryhtyä, että me ruvetaan meidän kellaritilaa käyttämään paremmin tämmöisiin ajankohtaisempiin keskusteluihin tai ajankohtaisempiin aiheisiin. Että minua itse ainakin henkilökohtaisesti vähän harmittaa, kun me ollaan aina vähän jäljessä, että niin kuin, voisi joskus niin kuin räväyttää heti.